No niin, terve YouTubea, täällä Tropicalista. Ja nyt mä opetan teille, miten te teette Call of Duty 4 MV1, eli Modern Warfare 1. Vähän niinku modin tai silleen. Mä en nyt vielä mitään kunnon piirustusohjelmaa ladattu, mut mä nyt näyttää tässä pikaisesti, eli Metega. Jos teillä on tää ostettu versio, niin ainakin sitten pitäisi toimia. En oo vielä en mä Cracked yleensä käytä. Mut elikkä teillä on, niin siis tosiaan ei kaikilla pitäisi olla. No teillä kuitenkin. Minä en tässä selitä. Jos teillä on tää, niin tää toimii. Elikkä tässä on, menette C tähän, niin no mulla on Acer C, mut joillakin on HPC tai joku tälle. Sitten, no tai sitten voitte hakea vaan Program Files tai tälle. Sitten menette Program Files tohon, elikkä C-levy vai oliko se joku sellainen, tai C-kansio tai C-levy tai joku, en mä muista. Ei mikään hirveä tietokoneen nörtti, mutta ihan sama. Activision, sitten täällä on teillä Activision. Sitten teillä on tää peli, eli Call of Duty Modern Warfare, eli Call of Duty 4 Modern Warfare. No tosta. Nyt teillä tulee kaikkea tällaisia Zones, Dogs, Mine, Miles, Mods, BB, Zone, kaikkea tällaista. Sitten on tässä COD-logo. Tässä on se logo. Ja tässä on se juttu, mikä niinku tulee siihen silloin ihan aluksi. Ja te voitte siis muokkaa näitä. Eli menette, vaikka mulla on nyt Paintti tässä, mä en oo jaksanut lataa mitään Paint.nettiä tai tällaisia. Eli Paintilla tein nopeasti jotain säätöä. Eli Paintti. Pistän tätä vähän pienemmäksi tätä kuvaa. Kuvaan tosiaan Bandicamilla. Nyt teillä on tässä tää Paintti. Sitten teillä on tää COD. Te siirrätte tän tänne. Mikä teillä nyt onkaan se. Sitten, no niin. Nyt on tää, te voitte piirtää tähän nyt ihan mitä vaan haluatte. Vaikka tälle smile. Ja jotain tällaisia. Tolle jotain. Nyt pidän tän varmaan. Tää on hieno. Joo, mutta elikkä älkää valittako, mä en oo mikään paras piirtää sitten vaikka tästä. Otetaan teidän pois tälle. Sitten Modern War. Call of Duty. Call of Duty 100. Elikkä tällä te voitte niinku muokkaa sitä. Sitten me nyt otetaan rastia. Tallenna. Menen suoraan sinne. Aha. On istetty. No, voi vittu. Tää pystyy tallenna, pystyykö tän tallentaa johonkin eri paikkaan niinku. Olisiko tästä jo? Tallenna nimellä. Sitten COD. Pystyykö tällä? Ei. Joo, kyllä. Ei vittu. No, jos toimii. Eikö, se pitää tallentaa nimellä. Tallennetaan se vaikka nyt
työpöydälle. Tallenna. Noin, nyt mulla on täällä työpöydällä tämä kod. Se on hieno. Tuo näyttää I do. Sitten, teillä on sitten tää kansio. Pystytäänkö tää poistaa? Joo, me poistettiin se. Sitten meidän pitää viedä tämä tänne. Siirrä kohti sen Call of Duty Modern Warfare. Jatka. Sitten se siirtää sitä. Noin. Nyt se toimii. Elikkä nyt teillä on tällainen modi. Sitten me aukasen ton Call of Duty. Mä en ole varma näkyykö se tossa toi. Mut se pitäisi näkyä se kuva. Eli nyt meillä on tällainen hieno kuva. Siinä ihan tossa. Sitten, missä onks tää multiplayer? Ei, se on single player. Tässä on multiplayer. Sitten mennään tähän. Noniin, siinä. Se on toi. Elikkä kiitos kun katsoitte videon ja tämän voitte tehdä itekin näillä ohjeilla. Elikkä nähdään tuossa ja jaksossa kun siis jossain videossa ja näkemiin.